Nonni, se on Lahto UKK-puisto Aittajärveltä edessä. Suomujoesta yli ja sitten olisi Luuronjärveä kohti. Ensimmäinen kaatuminen sitten siinä jokeen. Kaikki kamat väräksi. 29 astetta lämmintä. No niin, siellä virtaa Suomujoki. Siitä mennään yli kohta. Siinä on oikein merkattu ylitysreitti oranssella laatolla. Tuonne noin vastarannalle. Kroksit jalkoja menoksi. Virta on ihan hyvänlainen, mutta pohja on mukavan näköinen eikä ole pahoja liukkaita kiviä. Eikä näytä kovin syvääkään olevan. Siinä se Suomujoki virtailee. Ylitys meni hyvin, ei ollut kyllä mitään ongelmaa tämmöisillä säillä. Erittäin miellyttävää, kun vesikin oli lämmintä. Ja... Onko kuuma? Ei. Ei vielä. Ei, täällä on 27, mun mielestä voisi olla vähän enemmän. Esim. 35. Mutta onneksi tulee ilmastonmuutos. Tultiin kaunista kangasta Aittajärven ja Helanderin Kotajärven välistä. Tsemppi. Ensimmäiset hiertymät päästy paikkaamaan. Pari kilsaa tultu ja 2 teippausta on jo suoritettu tukille. Hommahan menee niin, että mä ostan aina uudet kengät ja sitten ne ei ikinä sovi. Mä ostin viime kesänä 2 kengät ja molemmat hiertää kantapäistä. Eikö pysty ottaa kuvaa? Sinne meni jotain mutaa. Siikavuopajan laavulle tultiin semmonen 4-5 kilometriä Aittajärveltä. Kaunis paikka. Mennään laavu. Tästä vielä matka jatkuu jonkun verran Suomunjoen vartta. Leiri laitetaan sinne mihin saa. Tässä on ite kuivattua naudan sisään ja paahtopaistia. On muuten helvetin hyvä. Ei kiroilla videolla. On saatana hyvä. On sitä jonkin verran syötäväksi, mutta liian vähän. Parempaa kuin beef jerky. Tekisikö mieli uima? Ota, piehtotaan. Oikeesti kestää hyvää. Anna sitä takaisin. Kyllä muuten uiminen Suomujoessa viilentää mukavasti. Sääskiä ja paarmoja on aika kiitettävästi. Onko kylmä? Ei. Ollaan lilluttu jo hyvää aikaa tällä. Lämmintä on. Iltapalalla. Tortilloita tulee. Nam nam. Maistuu. Mikä meillä on fiilis ensimmäisen päivän jälkeen? Hyvä fiilis. Aika nälkäinen on olo ja ei oo mitään ihan helppoa hommaa ton vaeltaminen näissä keleissä. On vähän nahkeeta. Uiminen teki hyvää joksikin aikaa, mutta ei se enää paljon auta. Pitäisikö lähteä uudestaan? Pitää lähteä. Mut ötökätsyö ei oikein anno. Sääskiä on semmonen 50%, 60% määrä. Oikeesti? Eiks tää oo kaikki? 100% on aika paha. Oh fuck.
on maulla. Sitten mikä satamies kommentoi. Semmonen on leiripaikka ensimmäiselle yölle. Huomenna matka jatkuu sitten joko tuonne tai sitten tuonne. Joka tapauksessa Lupukkapäätä ja Luirojärveä kohti. No niin, lähtö puhis. Meillä oli pieni semmonen ongelma yöllä, että polttiaiset tuli läpi verkon, tuosta teltan suojaverkosta. Tai siitä ovesta, ja ovea ei pysty pitämään kiinni, kun on niin kuuma, ja sitten tuli polttiaiset sinne sisälle. Ja mä luulin, että polttiaiset ei syö sisällä, mutta kyllä ne vaan syö. Ja piti nukkua vaatteet päällä, että ne ei pure niin paljon ihoa nuo polttiaiset sillä teltan sisällä. Siinä on vähän esimerkki. Ei oo tämmöstä ongelmaa ennen ollut mulla. Kyllä on kuuma. Alkaa olla vähän mukavuuden rajamailla. Mä enää olla kyllä niin kuuma, että ei tuu kävelemisestä mitään. Ei oo onneksi ötököitynyt ihan mahdottomasti. Hyvin menne. Komea kelopuu. Pikkuhiljaa yöpuulle täällä maantiekurussa aletaan. Huomenna sitten katsotaan, että mitä tehdään. Toivottavasti tänä yönä ei tule polttiaiset telttaa. Ei ainakaan vielä toistaiseksi ole hirveästi ollut. Oli nimittäin aika hankala se alkuilta, kun polttiaiset puri koko ajan. Ei voinut vaatteita laittaa päälle, kun oli niin kuuma. Nyt alkaa olemaan nukkumislämpötila pikkuhiljaa, kun aurinko on tuon verran alhaalla. Meillä ei ole kelloja tällä hetkellä. Kellot on sekaisin puhelimista, niin ei tiedä paljonko kello on. Tarkoitus on olla koko reissu sille. Aslak, mitä teit? Hei, kerro nyt. En mitään. Vähän rusahti tää puu tässä. Kato mitä mä löysin sulle. Mitä mieltä oot? Hyvää kontsaa. Tervaskannusta. Laatukontsa kyllä. Mitä liikuttaa sitä näin? Niin, mutta sitten jos aina muutat sitä perspektiiviä. Yes. Eihän kato. Yes. Sun vaan pitää antaa sen tulla perässä. Leiri on tänne tämmöisellä joen penkalla tässä. Taisi olla Sotavaara oja tuo joen nimi. No niin, back in business. Tässä oli pieniä selkkauksia ja meikäläisen jalat on teipattu aika moneen kertaan. Mutta ne ovat kävelykuntoiset. Joten Meillä tuli vähän muutoksia ja mennään sittenkin tuonne Sarviojalle ja pistetään pariksi yöksi leiri siihen johonkin Sarviojan huudelle ja sitten lähdetään käymään tunturikierros huomenna sitten ilman rinkkaa. Säästetään vähän rakkoja. ja Aslakin selkeä, koska sillä on kaikki tavarat kannassa about. Rinkka check. Vahva kuin härkä. Täällä se, jolla on rakot jaloissa ja ollut ehkä vähän enemmän mental breakdownia tällä reissulla, mutta mä ootan, että tuulet kääntyy ja seuraava kiukuttelu tulee olemaan Aslakin kiukuttelu, koska
Se kantaa nyt varmaan semmosen, mitä mä nyt valehtelisin. Aika paljon enemmän meidän tavaroistamme. Moi! Testi se kuivaliha-kundin kuivamuona. Ihan hyvä. Vähän vois maustetta olla enemmän. Tässä ollaan Sarviojan laakson laskeutumassa. Siellä tulee Realturmat tortilla. Maistuu. Ei oo maksettu mainos. Oiskin. Siellä virtaa Sarviojaa ja sinne ollaan menossa. Mennään tuo tunturin taakse ja etsitään sieltä telttapaikka. Sitten huomenna olisi tarkoitus lähteä Paratiisikurua ja Ukselmapäätä kohti päiväreissun. Toivottavasti ukkonen ei ylly, kun tuntuu jyrähtelevän tuolla ympärillä. Nyt on tenkkapo. Älä! Polttiasia on vähän havaittavissa. Huomattiin, että minun vanhassa Fjällrävenissä on muutama reikä. Ihan pieniä reikiä, niin sieltä ne pääsee sinne sisälle. Vähän paikkailtiin, mutta katsotaan onnistuko. Täällä ollaan nimettömässä kurussa. Tuonne lähdetään huomenna sitten, tai tuonne. Lähdetään kohti Paratiisikurua, jos vaan sää sallii. Niin, ja matka kohti Paratiisikurua ja Ukselmapäätä alkaa ilman rinkkoja. Täällä mulla on tämmönen pienempi rinkka, missä on tarvittavat tavarat. Tarkoitus olisi tehdä semmonen lenkki Paratiisikuruun ja Ukselmapään ja sitten ehkä tuo Vaulapään kautta takas leiri. Kuuma on, varmaan 30 astetta taas. Vettä on mukana monta litraa ja tarpeen mukaan sitten lisää. Lähdetään uimaan. Ainoa mikä helpottaa kuumuuteen on tunturipuroissa virkistäytyminen. Vaatteet päällä. Kyllä. Ihanaa mukaan. Onko aika viileitä? Sitten vaan punnerosa. Haluatko sä tähän? Haluatko? N, Y, J. Ai se muuten kalalta. Kame päälle. Asu otto tuohon pohjaan. Mä puusoisin sitä pohjaa. Oikeas. Kyllä viilentää, kyllä viilentää. Sitten kun saadaan vielä sateet tosta päälle, niin it's refreshing. Paratiisikuruun meno vähän keskeytyi. Ukkonen kuumottelee vähän joka puolilta ja nyt alkoi sade ropisemaan. Synkkiä on pilvet ympärillä. Onneksi ei keretty tuonne tunturiin asti. Oli vähän huono ajoitus meidän uinille. Sää parani ja matka jatkuu kohti Paratiisikurua ja pieni huoltotaakana tähän jalkoja. On vähän tarinaopetusta, ei kannata lähteä
uusilla vaelluskengillä. Eikä vanhoillakaan. Eikä näköjään vanhoillakaan reissu. 2 kengät on mukana ja molemmat hierit. Paratiisikuru jää taakse ja ukselmapää siintää edessä tuolla oikealla. Tarkoitus olisi mennä eri reittiä takaisin leiriin noitten ukselmapää ja lumipään kautta. Ehkä vaulopää. Pitkä reitti, tästä on vielä 8 kilsaa sitä kautta, mutta sää on hieno. Ukkosrintama vähän kolkuttelee taas tuolla. En tiedä onko tulossa vai menossa. Tässä on pienet suorituspaineet, kun meitä seuraa tällainen ihan suht koht raskas saderintama. Mutta Aslak sanoi, että me voidaan kävellä sitä karkuun. Että jos me kävellään, niin sit se ei niinku saa meitä kiinni. Niin sitä me nyt tässä koitetaan. Seuraava klippi on sit siitä, että kuinka käy. Jauhelihaa ja perunamuusia. On muuten hyvän näköistä. On. Koiran ruokka. Viimeinen puuro. Onneksi. Tästä tulee mun Feet Finderi vähän varvaskontsaa. Sä voit leikata tämän alun pois tästä. No niin, eli tässä olisi viimeinen vaelluspäivä edessä ja jalat alkaa olla vähän niin sanotusti polkua kulkeneet. Ja ihan hyvillä mielin on tänään menossa pois maastosta. Koska tää alkaa mennä vähän naurettavaksi tää meininki. Mulla on siis ensimmäistä kertaa ikinä varpaitten pohjista rupesi hiertämään, joten nekin piti teipata. Montako teippiä Aslakilla on? 0. Ei me tasan nää. Karne päälle nousua. Kiitos.